Okei. No niin. Eli tyttöiset viimeiset hipelyt meneessään tässä hipelöinnit tähän supiin. Ja... Kyllä, mehän silloin tosiaan aikaisemmassa jaksossa vähän sisäänjettiin tätä jo, mutta mä en usko, että tuli vielä ihan, niinku, ihan perusteellisesti sisäänajettua. Pittikö sä nuoremmaksessa hoitaa sen? Et... Kyllä mä voin. Mä en ole ikinä suvainnut tämmöistä tekniikkaa. Mutta ihan rohkeasti vaan. Mulla on yksi tuttu, mikä tietää nämä asiat, niin se sanoo, että antaa mennä vaan. Et... No. Annas mennä. Okei. Tervetuloa Tittosen tallille jaksoon. Ja taas tällä kertaa puuhaillaan ja talli on vaihtunut. Nyt talli on vaihtunut taas aitoon Tittosen talliin. Joo, kyllä nimenomaan. Eli nyt ei olla enää vuokratallissa, vaan ollaan meitsin tallissa. Näin on, ja meillä on täällä jotain ihme tavaraa taustalla, mitkä liittyy tuohon, ei edelliseen, mutta sitä edelliseen jaksoon, missä Raudassa ja Timo lähetteli meille vähän tämmöistä NS-arvottavaa, mitä nyt ei kuitenkaan arvota, vaan ihan lahjoitetaan pois. Eli meillä oli tämmöinen kilpailu, missä piti perustella, miksi haluaa tämmöisen hienon Crowd Zero supparipaketin, ja nyt ollaan luettu vastaukset läpi, ja ehkä tulemme tässä johonkin päätökseen vielä pikkuhiljaa, että meillä on tuossa muutama vaihtoehto vielä, mitä vähän punnitaan. Joo, me käydään muutamat vaihtoehdot tässä hommassa läpi nyt ja tosiaan ja sen jälkeen me tehdään Jannen kanssa päätös siitä, että kuka tulee saamaan Crowd Zero 10 tuumaisen supparin. Wow. Ja sitten lähtee Low & Lownin talvinen pipo. Eli tää on se niinku, periaatteessa ykköspalkinto, mutta sitten tää suppareja vahvisti, että jos ne haluaa, niin ne saa myöskin tähän mukaan, mutta pipo on niinku se pääjuttu. Sitten Meitsi pistää omasta hyllystä niin käyttämättömän Ground Zero-lippiksen. Ja tää on pikkaisen vähän pölyinen. Tässä on Tittosen tallilla tapahtuu pientä vakuukitin pölyä. Vai haluatko antaa se mulle? Et sä saa mitään tästä. Jaa. Tälle ei tehdä rahaa. Okay. Ja sit ketä kiinnostaa lähtee toi basso vahvasti. Joo, semmonenkin löytyy vielä. Mut ei mitään. Nyt me ruvetaan miettimään. Me käydään vaihtoehdot läpi. Meillä on läppäri tässä. Ja kyllä. Sitten me tehdään päätös ja katsotaan, että kenelle homma paketti lähtee tästä. Näin tehdään. Stay tuned. Yes. Elikkä nyt ollaan pohdittu hetki. Me käydään muutamat vaihtoehdot tässä läpi. Kyllä. Eli me ollaan saatu 42 kommenttia. 42 vastausta tuli ja kiitos kaikille osallistuneille. Ja nyt vähän tsekkaillaan läpi, että millaisia perusteluja porukalta on tullut ja kenelle sitten laitetaan menemään tämä passopaketti. Yes. Mitäs täältä löytyy? No ihan, nyt kun mä katson ensimmäisistä kommenteista, ensimmäinen kommentti on eka. No mä voin sanoa ihan suoraan, että se ei oikein riitä. Kyllä me sitäkin vähän harkittiin, että se on semmoinen lyhyt ja napakka ja ytimekäs, mutta ehkä hiukan on sun olla vielä laajempi perustelu. Että... Se ei ihan riitä. Ei oikein. Luetaan näitä useampia, niin täällä tulee paljon parempiakin. Joo. No tässä on entinen, entinen kilpakumppani, vaan siis Emman kilpailussa Vesa Aho. Joo, tuttu kaveri. Kyllä. Elikkä Autohipi tällä hetkellä kilpailee Master 5000 luokassa. Joo, ja eikö se tuomarinakin toimii noissa Emman kisoissa ainakin? Kyllä vain. Tuomarina, kyllä, hän on tuomarina ja kiertää aktiivisesti. Tai itse asiassa viime vuonna kiertää yhtä tai kahta vailla kaikki kilpailut. Joo. Isot speksit Vesa Aholle siitä. Joo, nehän on vissiin sun veljen kanssa yhdessä tehnyt näitä rissuja. Joo, ne on katsotaan kun Broidea ja Espoosta sitten ja Koukkaa Hyvinkäältä niin, sitten Vesa Aho. Ja sieltä on lähtenyt Sergei Samosin, ne on sitä reittiä aina menneet. Kyllä. Eli kimppakyydellä tätä hommaa harrastetaan aika paljon. Että... Joo, no mitäs Vesa kirjoittelee? No Vesa kirjoittaa, kelpaisi kyllä tuohon uudempaan autoon perussetti. On niin paljon tässä vuosien varrella ollut ongelmia niin elämässä kuin laitteistojen kanssa. Piristäisi tämä paketti kummasti elämää tässä harmaan arjen keskellä. Eli mukana olla. Asennukset voi just ja just itseltä onnistua. Nyt vähän jäi arveluttamaan tuo, että just ja just voisi asennukset onnistua. Että mahtaako ne sittenkään onnistua, mitä sä oot mieltä? No, tämä on kuitenkin aika vaativa asentaa tämmöinen 10-tuumainen valmis kotelon kanssa ja monovalmistaja. Niin, se on kotelon laittaminen autoon. Missä itse asiassa kotelo muuten on? Itse asiassa kotelo on mulla kotona vielä, että sitä mä en nyt ottaa tähän. Se tulee mukaan, mutta se ei ole tässä, mukaan. Koska ei kaikkea mahdu tähän pöydään. Yrittää pitää homma se tiivinä ja nopeana. Eli tärkein on löytää tää parhaat kommentit ja sen mukaan sitten valita. No ei vaan, totta kai Vesanne asentaa osais, mutta katsotaan vähän vielä, jos sieltä tulee vielä parempiakin perusteluja. Toi nyt ehkä on mukana kuitenkin tässä toistaiseksi. Se on mukana kyllä, mutta nyt etsitään ehkä enemmän vähän sellaista, mä sanoisin enemmän niin kuin vähän niin kuin junioria, kyllä. Kyllä sä kuitenkin vanha konkari, niin ei nyt.
Vanhoja ainakin ollaan. Ehkä siihen osoitteeseen laitaan menee, mutta niin. Katsotaan. Mennään eteenpäin. Seuraava kommentti. Mika Alavesa kirjoittaa. Itellä autohifi Kärpänen pääsi puremaan tuossa reilu vuosi sitten juuri noinen Timon demopäivien ansiosta. Joo, Raudasojan Timoa siis tarkoittaa tässä. Kyllä, koska sieltä hän on saanut ideaa, niin että nyt kyllä ollaan nähty, että homma toimii tähänkin suuntaan. Huovan laudi. Video ei ole tehty kaupallisessa yhteistyössä. Ei ollenkaan. Ei. Paljon on joutunut opettelemaan uutta, kun tietotaito on tuolta 90-luvun ja millenniumin taitteesta, mutta niin vain sain viime kesänä toteutettu esikoiselle asennuksena hänen Volvo V40-seen. No niin, peukkua sinne. No niin. Hieno homma. Toki asia varmaan helpotti se, että laitteet ja kohde oli siitä vanhaa koulukuntaa, niin ei tarvinnut liikaa miettiä väyliä sun muuta. Eli nyt ollaan Janne Soilakarin aikakautta periaatteessa, vanhaa koulukuntaa. No, et sä just katsottiin tuossa, että sä oot 4 vuotta myöhemmin aloittanut kisaamisen kuin minä. Niin mennään siihen seuraavaan jaksoon. Aika samaa aikakautta kuitenkin. No mä voin näyttää, ihan tässä esitellään muutenkin, mutta tätä kaiveltiin, niin tässä on mun ensimmäinen kilpailu. Mä olen vaiennut tästä, eli aikaisemmissa jaksoissa mä en ole suostunut kertoa tätä ääneen. No, seuraavassa, palataan siihen seuraavassa jaksossa kerrotaan vähän lisää sitten aiheesta. Palataan niihin. Siinä oli yksi. Joo, mitäs muuta meillä löytyy täältä? No, tästä tulee, mä yritän etsiä. No täällä on Team Peränurkka. Hei, hetkinen. Kaksi. Mitä? Kaksi. Tarkoittaako se millään, että sä haluaisit kaksi supparia? En minä tiedä, mutta ne niin ei käy. Kyllä mä luulen, että se on kato passopää, niin ei yksi suppari riitä, että kaksi pitäisi saada. Ai, mun nyt on vain yksi jaossa. Tässä on aika hyvä kommentti. Mulla ei oo pipo, niin toi olisi aika bueno ja passokin puuttuu Volvosta. Mikä näitä Volvo-ihmisiä? Kaikki on Volvolla. Ne kato tietää, että siihen on, se on vaan niin paras autohipiin. Se on vaan yksinkertaisesti näin, että eikö se nähty viime vuonna tuolla SM-finaalissa? Tää tulee tämmönen, kun peltoautosta puuttuu basson jytkä ja rahat on tiukilla vielä ennen kesää. Olisi mukava saada vähän potkua, kun ajelee. No niin, se on jo totta. Nyt ollaan aika lähellä jo. Joo. Eli tässä sitä just tulisi, että tulisi vähän bassoa ja kyllä potkua. Juu. Ja tää oli Valtraman 3. Eli Valtrahan taitaa olla mun mielestä tää kaivin kone. Valtra. Saattaa olla. Tai kaivin kone, siis traktori. Traktori, joo. Niin, joo, kyllä. Taitaa muistiin, pidetään mukana. Sitten on tämmönen oikein, niin kun katsoo keskustelualueiden helmiä. Mä en saa aina hymyilemään. Tämmönen mä, tää on onkohan toi L vai I? L-Remly tai Iremly nimimerkillä. Mulla on vaan iso kyrpä ja hyvä tekniikka. Mun mielestä tämmöiselle kaipparille oikeastaan, niin kiva kun kerroit. Kerto, niin joo. Ei se ainakaan, mun mielestä niin ei tarvitse, tiiäksä, tämmöstä bassoja. Niin, tai äsken nyt tää on kuitenkin G-tä bassoja, että jos se kaveri saisi tän, niin miten iso se sen jälkeen olisi se. No niin. Asiasta seuraavaan. En osaa sanoa, mutta toi nyt oli ehkä vähän semmonen, että ei aivan, ei nyt ihan, kiinnitti huomioon, mutta ei saanut fiilistä, että joo, ei ehkä ihan näillä, että uutu Janille vaan terveisiä, vähän paremmat perustelut ensi kerralla ja keksi vähän omaperäisempi nimimerkki, että toi vähän tunnistettava kuitenkin. Janne Aaltonen kirjoittaa pojan ensi autoon, kortin ajo loppusuoralla. Nyt ollaan lähellä. Joo, nyt mun ollaan. Just oikealla jäljellä. Kyllä, eli selkeästi isä kirjoittaa pojan ensi autoon, kortin ajo. Se saa olla myös tyttö, ei se mitään merkitystä. Jopa ehkä jopa parempikin, koska niin naiskilpailijat ei Suomessakin. Me ollaan haastateltu yhtä. Joo. Kyllä. Ja noin niin. Yleensä ne on jonkun mieskilpailijan tyttöystäviä tai vaimoja käytännössä. No, tyyliin, sitä kautta ne harvat, jotka sinne on päätyneet, niin on tullut yleensä. Mutta hyvä. Nyt ollaan lähellä. Joo, tämä oli, ehkä, vähän olisi ehkä voinut vielä perustella lisääkin siihen, mutta niin kuin, ihan hyvä pointti. Jos siellä kun mietitään sitä, että kenelle me halutaan antaa, koska Low and Loadi on pistänyt näin, ja me yritetään etsiä sellainen, en mä voi sanoa asiakas, mutta siis tulevaisuuden asiakas. Joo, kyllä. Kenelle, kuka saa tämän ja lähtee sitten jalostaa harrastuksia, ottaa kavereita mukaan siihen. Ja joo, ja yksi hyvä pointti, että mielellään sellainen, joka ihan oikeasti niin kuin tulee käyttämään näitä kamoja, koska itse on joitain arvontoja aikaisemmin tehnyt tai tällaisia vastaavia, niin kyllä siellä niin kuin hyvin moni myy ne kamat suoraan eteenpäin sitten ja käärii siitä eurot taskuun. Niin
Sehän olisi niin kuin semmoiselle hieno... me ei oikein haluta. Ei, että kyllä se olisi niin kuin hienoa, että ne menisi ihan oikeasti tarpeeseen ja käyttöön, niin sitten se olisi niin kuin bueno homma. Se on niin kuin meille kiva juttu ja sitten se on low and loadille se on hauska juttu, että he niin kuin pystyy näkemään sitä juttua, minne kyllä se on mennyt. Ja... sitten siitä jäisi itsellensä hyvä fiilis, että saatiin hyvä jollekin junnu tai jotain muuta vastaavaa. Näin on. Tulee taas vielä yksi. Joo. Eli kommenttinumero, mä en näe sitä. Toisiksi viimeinen, Joonas Koskinen. Nyt näyttää kaikkein pisimmältä kommentilta. No, nyt menee hetki, kun mä luen. Joo. Elikkä, tämän vuoden heinäkuussa olen saamassa auton sekä kortin ja kavereiden kautta kiinnostus passohäröilyä kohtaan on kasvanut todella suureksi. Mainiota. Kyllä. Olisi mahtava voittaa tästä oiva setti aloittelijalle. Nyt toinenkin kommentti on suunnitelma. Aloittelija, joka tyydyttäisi nälän ainakin hetkeksi. Eli ideahan aina näissä hommissa lähtee se, että itsekin aloittelee, niin ensin aina laitettiin ensimmäiseksi Akousto Pro basso mun autossa. Okei. Kyllä, mä muistan taiteiden yhä Helsingissä muona viakka ja kivi. Mitä sä Helsingissä oot tehnyt? Siis turkulainen Helsingissä. Mitä ihmettä? Hei, come on, mä oon syntynyt stadissa. Okay. Mä oon oikeasti aito stadilainen, eikä yhtään mitään muuta. Mitä kehtaat kertoa sen tässä? Todellakin. Okay. No niin. Voi kuule, mä oon manskuun duunannut vaikka mitään, niistä ei vaan tähän videolle kertoa yhtään mitään. Mutta tosiaan Stadi Yö ja kaikki nää, niin nämä on, niin kuin, ne on ollut mun helmeä silloin, kun täytettiin 15-20, niin ai että Roba ja kaikki nää, että siis oli hieno aika. Isä Roba, Pikko Roba ja Espat ja kaikki kierrettiin silloin aikoinaan läpi. No niin. Silloin popiteltiin tätä noin musiikkia, kaveri ajo mun serkku ja vedettiin bassot kuule täysin. Se oli hauskaa aikaa. Yhtenä iltana, torstai-iltana vedettiin vahvistimet autoon. En ollut kertoa kytkennöistä, mutta sulake ei palannut. Ja tota, 12 tuomasta Akousto Prota ja tehtiin kotelaa nopeasti ja kaikki pistettiin autoja ja lähdettiin sitten perjantai-iltana stadiin. Popitettiin täysin ja siitä se homma lähti itse asiassa. Tämmöisistä asioista semmoinen on lähtenyt tässä. Kyllä, ja tässä sitä ollaan vieläkään. Kohta tulee 40 mittari, eikä osaa lopettaa. Mutta luetaan kommentti loppiin. Joo. Loppuun, eli budjetti kuitenkin köyhällä opiskelijalla on rajallinen, joten olisi oiva paikka säästää rahaa, kun nämä voittaisin. Ja sillä summalla saisi jo hyvän erkkasarjan paikkapa. No kyllä, itse asiassa kyllä saa. Nyt toi todella hyvä pointti. On, tämä on justiin saa, että voidaan näin. Laitetaan sen auton vähän muutakin kuin pelkkä suppari, niin että saadaan niinku homma tasapainoon silleen. Että se, että jos siellä on jotkut rimpulat vakiokaiuttimet edessä ja hirveä passosetit kontissa, niin sit se on vähän silleen, että ei ehkä oikein homma toimi. Niin, tämä ainakin mahdollistaa sitten niin, enemmän. Kyllä. PS, jatka samaan malliin rakentelujen parissa. Kyllä, jatketaan. Tämmöistä muusta massasta poikkeavaa rakentelua mielenkiintoista seurata. Pitää kyllä tulla kuuntelemaan kesällä autoa johonkin ja samalla voin sit soittaa mun autolla pikku demot kyseisellä setillä, jos arpa onni suosi. No niin. Tässä oli nyt, niin kun, nyt kun katsoo, niin kommentointi, mitä Joonas Koskisella on ollut. Mä löydän 5 hyvää pointtia. Joo, tää oli jo, lähestulkoon niin kuin tämmönen oppikirjamainen vastaus tähän. Onkohan jopa liian? En mä oltu googlannut tätä nimeä, kun Joonas Koskinen, en tiedä, onko liian treenattu nimi sitten. Ei tiedä, mutta ihan rehellisesti niin ei ole kyllä niin kuin hajuakaan, kuka tämä kaveri on, mutta hemmetin hyvät perustelut. On. Tässä on just ehkä semmoinen, kun nyt kun lueskellut nämä kaikki 42 kommenttia pari kolmeen kertaa aikaisemmin, niin suuri osa on ollut tämmöisiä, että pikkuveljen auto kaipaa näitä. Jos arpa on niin suosii, niin timpan lisäämän soittimen voi laittaa lohdutuspalkintona jollekin toiselle, kun tuli jo itsellä sponssattua soitin. Tämä ei ihan hirveästi tämmöinen kommentti, ei saa sillä tavalla, että me lähetettäisiin sitä hänelle. Niinpä. Eli idea on saada kickstartti sitten niin kuin tämmöiselle vähän nuoremmalle kaverille sitten. Ja... kyllä. Tämä vaikuttaa tämä Joonas kyllä niin kuin vähän siltä, että mun pisteet menee kyllä sinne suuntaan, mitä sä oot mieltä. No mä mietin kyllä, että periaatteessa ehkä vähän kuka puhui sitä Volvosta ja sitten pilin jatkeesta, että se oli ehkä kyllä kans, se oli kyllä kova. Nyt se vähän kiinnostaisi. No ehkä tommoselle kaverille voisi ehkä laittaakin kyllä, että en mä tiedä sitten. Mutta toisaalta sitten kun tämä kaippari Joonas Koskinen lupaa tässä, että voisi tulla jopa kilpailupaikalle näyttää autoa. Ja kyllä. Ja soittamaan, pääsi sitten kuuntelemaan tämän basson, mä etän sisään tämän seuraavaksi. Joo. Ja sitten saatettaisiin ehkä jopa vaihtaa demoja kuuntelusta sun toisen. Hän niin kuuntelee mun autoa ja mä kuuntelisin hänen autoa, että mä voin antaa palautetta hänelle. Hän voi antaa sitten taas muu. Kyllä, kyllä. Mitähän me tehdään?
Kenelle lähtee? Vahvistin, basso, pipo, kotelopaketti. Rumpujen pärinää. Eli mä annan oman ääneni. Ja se selviää sitten seuraavassa jaksossa. Tämä jakso on nyt tässä ja no niin, morjens. Moro! No niin, nyt ollaan neuvoteltu niin paljon, että ei olla enää ihan varma, mitä kaikki ollaan neuvoteltu. Joo, tässä on vuorokausikin ehtinyt vaihtuu jo ja kaikkea muuta niin näkyy ollaan ihan eri vaatteissakin kuin äsken. Ja kyllä joo. Viikon verran mennyt tuossa välissä. Ja talli on vaihtunut. Joo, ollaan pohdittu oikein huolella. Ja kyllä nyt päädyttiin siihen, että passopaketti lähtee tälle Joonakselle, mitä tässä äsken vähän hehkutettiin. Ja tuli hemmetin hyvät vastaukset ja kyllä se vaan on ihan selkeästi paras näistä. Eli kyllä. Low and Loudin pipo ja passopaketti lähtee sinne suuntaan. Eli erittäin paljon onnea voittajalle. Joonas Koskinen, ole hyvä ja ota yhteyttä Janne Soilakariin tai Aki Tittoseen. Joo, Facebookin kautta voi laittaa Messengeriin viestiä, niin palataan sitten. Voi laittaa savumerkkejä tai mitä tahansa. Kyllä. Mutta tämä kommentti oli, jos mietitään näitä, niin tämä oli aivan selkeästi. Joko se oli todella hyvin valehdeltu, tai sitten se oli niin hyvin kirjoitettu ihan oikeasti, että se menee oikeaan osoitteeseen. Joo, mutta aivan sama, että jos niin paljon näkee vaivaa, että keksii päästään tuollaisen, niin ehkä siinäkin tapauksessa on ansainnut saada nämä kamat. Kyllä. Ei, mutta tosiaan niin siitä lähtee paketti hänelle ja toivottavasti nähdään kisoissa. Ja jos kyllä nähdään, ihan varmasti tehdään siitä, että tehdään Instagramiin kuvat ja Facebookia, joka paikkaa pistetään yhteiskuvat siitä. Näin että tehdään. Yhteistyö on saavuttanut nyt hyvän mahdollisen lopetuksen. Ja jos kyllä ei näin käy sitten, niin ei törmätä, ei maailma siihen lopu mitään. Ei. Jes, mutta eiköhän nämä latinat tullut tällä kertaa tässä. Kyllä, tämä jakso oli tässä näin. Ja bassot lähtee ja vahvisti lähtee, pipo ja kaikki lippikset lähtee. Ei mitään, seuraavaa jaksoa kohta. Jes, morjens. Morjens.